Mä olin Suomen Cupin kakkoskierroksen ottelu. PK Mikkelin pallokisat päättynyt PK 3-2 voittoon. Lasse, sanoppas kommentit pelistä. No joo, oli aika mielenkiintoinen peli. Et sanotaan näin, että aluksi näytti, että tää oltiin aika hyviä ja saatiin luotua paikkoja. Mutta vastustaja oli hyvä ja sitten meillä alkoi pikkuhiljaa tulemaan ongelmia siinä. Ja puoliajalle mentiin 1-1 tilanteessa ja sitten oli vähän vaikea hetki meillä toisen puolen alussa siinä, mutta sitten päästiin peliin taas mukaan ja onneksi pystyttiin kääntämään sitten lopuksi voitoksi, että hyviä asioita oli. Sitten oli vähän huonojakin asioita vielä, onneksi kauan alku on vielä pari-kolme viikkoa ja kyllä se niinku huomaa, kun ulkokentälle siirrytään, niin se peli on vähän erilaista ja näin, että se kovaa ollaan nyt treenattu, niin varmaan vähän painaa jaloissakin, mutta ihan hyvään suuntaan menossa. Kyllä, paljon keskialueen kamppailuja ja aika voimakkaita tilanteita välillä. Kyllä, että palattiin aika kovaa ja ehkä suht hyvä linja, että vähän tuli välillä sitten alkulinjaan nähden erilaisia ratkaisuja, mutta kovaa sai pelata ja hyvä niin, kunhan se pysyy tasapuolisesti. Ehkä niin kuin kovin ottelu tähän mennessä. No kyllä, että tää oli niin kuin hyvä meille ja jouduttiin tosiaan koville ja häviöllekin, niin tämä oli hyvä opetus ja varmaan lisäsi ainakin itseluottamusta, että pystyttiin nousemaan sieltä ja huomattiin, että pärjätään kamppailussa. Lopussa tunteet vähän kuohahti, mitä sanot siitä? No joo, siinä tietysti tunteet kuohahti vähän ja vähän molemmin puoli, että... Ja pikkusen turhaan ehkä. Ja pikkusen turhaan totta kai. Se, mutta molemmat oli hyvin intohimoisesti liikkeellä ja halusi voittaa, niin silloin tämä välillä sattuu, vaikka ei pitäisi sattua. No niin, kolmas kierros arvotaan 14. päivä. Vastustaja on tietenkin vielä avoin. Se on avoin ja hyvä, että saadaan vielä toivon mukaan. No, katsotaan, pystytäänkö saamaan ennen sarjan avausta kovaa peliä siihen vai meneekö se sitten siihen sarjan alun jälkeen. Mutta nämä on hyviä pelejä. Kova vastus varmaan saadaan seuraavalle kierrokselle. Tästä on varmaan aika hyvä jatkaa nyt kohti sarjaa. Kyllä, että kun päästäisiin ulkokentälle harjoittelemaan, niin se olisi erittäin miellyttävää, kun kelit alkaa olla tämmöisiä. Mutta jospa sekin ensi viikolla tapahtuisi.